paljon aikaa sitten. Silloin kun dinosaurukset ja lohikäärmeet olivat vielä elossa. Yksi dinosauruslohikäärme vaihtoi koko maailman. Moi! Mun nimi on Jimmy ja tässä on uusi sarja. Tämän sarjan nimi on Lego-sarja. Se alkaa N, Y, T, nyt. Hyvin menee. Yritä vaan uudestaan. En mä pysty lentää. Jimmy. Mitä isä? Pitää oppia äkkiä lentää, tai sit sä et enää ikinä pysty lentää. Toi ju totta, eiks se äiti? No, kyllä sä pystyt oppii vielä. Älä oo noin paha, isä. Arvaa mitä? Anna anteeksi, mut sä et oo enää tästä kylästä. Mitä? Miten sä voit tehdä tolleen mulle? Hei, nyt lopeta, Reggie, lopeta. Älä lähetä meidän lapsia pois kylästä. Se pitää lähteä. Mut potkastaa se pois täältä. Ei, isä, ei! Hei, isä. Anna anteeksi. Isä. Pari päivää sen jälkeen. Missä? Mä tykkään vedestä. Mä tykkään vedestä. Moi kaveri. Mitä sä teet mun kodin lähellä? Mä tulin vaan reissulle. Sä tiedät, että oranssit lohikäärmeet ei sais olla vihreitten lohikäärmeiden kanssa. Kyllä mä tiedän sen. Anteeksi, mä oon vähän tyhmä. Mä en tiedä, miten mun jalat menee. Anna, kun mä koklaan tälleen. Joo, mistä me puhun? Silloin teillä on oikeasti se punainen merkki. Teidän lippu. Siis meillä on vähän hassu lippu. Meillä on sellainen keltainen lippu, mutta teillä on niin söpö punainen lippu. Ai, toi lippu, mikä mun selässä on. Jep, just toi. Selitetään merkit. On 3 erilaista merkkiä. Vihreitten kyläläisten merkit, keltaisten kyläläisten merkit ja sitten on vielä punaisten kyläläisten merkit. Punaiset kyläläiset ovat pahoja kaikille, vihreille ja keltaisille. Keltaiset ovat pienempiä ja ne ovat heikkoimpia. Ja vihreät ovat ihan tasa-arvoisia. Siis, joo. Sä tiedät, mitä mun pitää tehdä.
Mun pitää syödä sut, Kamu. Miksi? Jos mä en syö sua, niin sit mä en saa ikinä mun merkkiä. Miksi sun pitäisi syödä mut, että sä saat jonkun tyhmän merkin? Se ei ole tyhmä merkki. Se on saalistusmerkki. Kaikki saa sen, kun ne tappaa eka kertaa yhden keltaisen lohikäärmeen. Siis okei, mut antaisitko sä nyt vaan, että mä lähtisin? Siis silleen niinku, joo. Jos sä antaisit, että mä lähen. Okei, sä et tuo antaa, että mä lähen, eikö? Pomo! Kenelle sä just huusit? Mun pomolle. Mitä keltainen lohikäärme tekee täällä? Älä multa kysy, pomo. Mä tulin vaan mun on pakko kävellä eteenpäin. No siis... Kerro mulle, mitä sä teet täällä. Okei. Mun isä tönäsi mut pois mun kylästä. Ja nyt mä oon täällä kylässä. Mä en halua tehdä mitään raskasta tänne. Jos mä pahoittelen, jos mä oon tehnyt jotain huonosti. Ai huonostiko? Sähän oot tervetullut tänne. Pitkästä aikaa, kun keltainen ei tuu meidän paikkaa. Siis mä oon pomo, mä voin määrää kaikkia. Tai no siis, mä vaan määrään tätä lohikäärmettä, mutta... Joo, sä voit tulla mun kotiin. Paitsi kukaan muu ei voi vaan nähdä sua. Ei kai tää oo mikään... Eikä tää oo mikään teidän ansa. Ei, mä lupaan katsoa kaiken. Pomo, onko se varma? Eikö sä antanut mulle merkkiä jos? Eikö sä saat jo merkin? Ja tässä sun merkki. Kiitti. No niin, tuu meidän kaa. Mä jo luulin, että mun on pakko hypätä täältä. No, alhaalla on yksi jätti lohikäärme, joka syö kaiken, mikä se pystyy. Ai siis toi jätti. Jep, sille ei oo vaan siipiä. Okei. Jippi, mennään! Wow! Mikä toi ääni oli? Oh no, meitä hyökätään! Lohikäärme piiloon! Menkää mun alle! Entäs sä, lohikäärme? Mä suojaan teitä. Jää vaan henkiin, please. Joo. Teille haisee hyvää. Tää näyttää vähän lohikäärmeeltä. Googlataan vähän, leikkaa sen päätä. Ei, älä leikkaa!
Mä täällä. Häh? Missä? Mikä sua naurattaa noin paljon? Siis oikeesti haluus nää, että mä tappelen sua vastaan. Siis sä oot heikoin täällä ja mä taistelen sua vastaan. Keltuainen. Hei, miksi sä just haukuit mua? Totta muuten keltaiset liput ei tykkää, että niitä haukutaan keltuaisiksi. Lopeta ton sanominen! Okei, lopeta pikku lohikäärme! Ai, haluuks sä, että mä lopetan? Joo. Ei tässä! Tässä! Ai, ei tässä! Eiku! Ootteko te hyvin, jäbät? Onks teillä kaikki hyvin? Miten sä just lensit? En mä tiedä, mä suutuin ja mä lensin. Onks toi edes mahdollista? Luulisin, että on. Sinun elämässäsi sittenkin on merkitys. Minä olisin syönyt sinut, jos ei. Mutta en voi, koska näyttää siltä, että sinun elämässä ja sydämessäsi on merkitystä. Jep, sun elämässä on sittenkin merkitystä. Arvo mitä? Sä et oo enää keltaslippu. Vaan nyt sä oot vihreälippuinen. Mitä? Loppu. Moi! Tulen vaan sanomaan asioita. Seuraavassa jaksossa minä en ole enää keltainen lippuinen. Nyt seuraavassa jaksossa minä olen vihreä lippuinen. Ja minä opin uusia juttuja, mitä vaan vihreälippuiset osaavat. Jep! Nähdään äijät seuraavassa jaksossa. Jätä like, please.